Moikka moi ja tämä on Onnen arpa. Hyväntekeväisyysarpajaiset. Tervetuloa mukaan. Soittamalla 0600 02000 pääset mukaan myös tietokilpailuun. Hyväntekeväisyysarpajaiset siis ja kampanjoimme nytten lapsille iloa ja tämän päivän peli onkin koordinaateista kyse. Elikkä nyt sit lähdet etsimään näitä erilaisia lintuja. Niitä löytyy 3 kappaletta, eli mistäs ne löytyy? Tää on helppo peli ihan näin alkuun. Ja hei, potti onkin